Se oli, no, tossa vuoron päällä, mutta se meni piiloon. Pistä päätä piiloon. No katso. Onko tää missä sen kavera? Mä haluan tuon kypärän tästä päältä. Mä koitan tästä päästä eri, ihan eri angle. Joo. Molemmat. Katso. Molemmat. Taas. Pomppa se ikki. Nice. Siin takana lovi. Kapia pää. Tuossa on yks muu. Yks HP, yks. Et ikin tuukka nostaa mut. Ohiksä, no, varmaan... ohiksä tämän talon? En. Mitä? Mä arvasin. Mä helutin toista. Mä haluun menettää mun kaveri. Mä oon fine aate. Kiin on vielä tuossa. Onks se alhaalla vai ylhä? Ylhäällä vielä. Okei, okay. Koetan se pitää se ylhä. Mä koitan päästä pukkilla tai jollakin, mä lähen sinne. Se on alhaalla. Tää on sit full 30 sit. Kaks jätkää, 250. No katto. 250 saa kukkula rinteelle. Puun takan, ressa kaveris. Mä näin mut jo. Tää hoitaa sen. Ei hoida. Ehkä. Kypärähän paska. One more. Täällä on mulla OP. What? Ui vittu mikä shotti. Ota nyt. Iisti, jaa. Mä sit tohon viereisen talon meni kans yks. Tän on varma. Mun pulla tietää, että sulla on ainakin yks jossain tässä. Tähän taloon tuli kaksi. Ah tuo. Vittu millä mua ammutti? Vinuukilla vittu. Kun on katto. Ah tuo. On tämä pikkusekin takana S. Osoittu body. Hetti nuore. Onneks mä ei takkeen niin paljon? Jätkä suoraan S. No, mä heil. Mä menen proneen. Ei vitsi täällä ollu ulkopuolella koko fightti ottaa, että kai se on pakko. Jäi. NS. Okei. Okay. Mm, vittu. Mä pääsin kuolla. Tuno katto yks. Kumpi no katto? Kauempi vai lähellä? Suoraan sun ESM, mikä paat 50 metriä. 190 äijä. Yks en nää pyssy. Ei, lovi. Mun ees. No kaks, toinen jäi. Hyvä. Kaikki. Nyt hiilatkaa ja nostakaa ja lähetään äkkiä. Mä tuun nostaa sitä. Onks sä utsilla? No katso. Se pihalla. Mä yritän juosta. Tuno katso toinen. Kolmas on siinä nostaa. Tuno katso. Mitä on asettu missä?
Pieskä ne vittu henkiltä saatana vittu minionit. Ui vittu tosa ai. Mä laittan oven sun naamastakin. Kaikkee. Nice, mä trovin tykkää. Nortin puolisen tallo. Miks mulla oli singlana taas? Tulos mun ilmanen tappu ainakin nyt. Vaisi mun katto tohon vieresen talon. Mihin talon näistä? Ylä vai alakerrat? Ylä. Siinä on! Oikea. Oikea. Vittu kun tuo ovenkarmi tuli eteen. Nice. Tuoreita. Silläkö VS? Tässä tuo muuten potkii vähän se. Ilman osia. Tuo. Lähempänäkin on Mikael. Ihan mun vieressä. Sen kiven takana. Nice. Ai se on tässä keskellä ei mitään. Nice. Uttu, tässä on tää pieni kuoppa alueella. Nice. Musta on nappaa vielä yhdessä. Selkä! Siinä siellä missä me oltiin. Siinä missä me oltiin, siinä. Vittu loppupanokset. Kun on katso. Mä oon... Ei, mun tykänä molemmat, Jep. Mä tapoin sen yhden. Nice, nice. Vitun hyvää. Vittu sun on tää häiköi sinne. Siinä on toinen alakerras on mikästä. Sillä oli M16. Osuin päähän. Se on tossa... Isoa mikä... taloa. Jep, mikä näin kaks merkit. Katon päästä tähän taloon. Ja tuolla on. Siellä oli, siellä oli. Se on sen. Eri puolella, no joo. Ja siellä oli vielä toi. Tossa ei jää mun päätä tyyppi. Nyt mä tartun tää MR kun kanssa tulee alueen luukkoon. Se on se velkä taitaa olla sua. Tuolla on kaksi vielä juokse. Se tippui insta. Se on meidän pieni. Tuolla on samassa paikka mihin mä ammuttelin kaulussa. Yks siellä on sanan meidän lisäksi. Jos on saa pikkuhutti. Ja se oli siinä. Kun on katto. Noin. Molemmat. Yks hoveri. Ei oo kypärää. Jaa. Vihua pää lähellä. Joo, mä näes. Se on tuon kiven takana. Ammus. Niin mä lähti. En mä pysty. No katso. Mä... Vittu alue tulee. Mä varmaan saa sua tästä. En tee. Kiusti jos. Kiusti josta. Mennään prona. Pyhä alo. Nice. Osoittu kahdesta tai yhtä saatoista. Joo. Mä luukun teille. Kun on katso toinen, barletin taakse. Yksi on tuolla hallintakanavilla. Onko sitä toisen naatio kyllä?
katto. Mua on vähän täällä oli lipas maassa. Kattakaa mua ihan... No kun Miika oli luuttinut sen.